Terve. Mä oon tervetuloa takaisin uudelle videolle. Tämä on taas Lutlaterissa Saimaalla. Tässä videossa näette vähän enemmän kuin mitä te näitte viime videossa. Mä menin vähän enemmän muihin paikkoihin. Nauttikaa tässä videossa kumminkin. Me tultiin lokakuussa tultiin mun äitin kanssa sinne Grypotelliin Saimaalle. Se oli Saimaan järvellä tai järven niin rannalla. Silloin mä luulin, että se oli Lappeenranta, mutta se oli kyllä enemmän Imatraa. Mutta sitten sen puisto, tai siinä oli vieressä puisto, jossa luki sen ylläpitäjä, kaupunki on Lappeenranta. Se on kyllä ihan Imatran rajoja vieressä, kun Lappeenranta on paljon pidemmin matka. Lappeenrantaan se kai kuuluu. No, me oltiin siellä silloin lokakuussa. Sitten me tultiin autolla sinne pialle. Katsoin nopeasti, mentiin englipäistä varmaan hetkinen. Miten voi sattua tätä taas? Taas tää, kun se sanoi silloin, että tällä kertaa me se tultiin mun isän kanssa. Mä sitä sanon. Mut sanoin, että mennään rauhaan, mutta en mä muistanut enää mikä sen paikan nimi, kun sitäkin on puoli vuotta yli. Se oli niin deja vuuta, kun näkee, tapahtuu tämä tietty asia nytten ja sitten puolen vuoden päässä tapahtuu tämä tietty asia taas. Ja se oli vähän, ihmeellistä, että miten voi saada? Mut vähän enemmän. Tuolla on toi etupuolen tuolla noin. Tai noin pääovet. Tuolla noin. Aalto näkyy tuolla. Ja tälleen. Tää on melkein replika sitä meidän vanhasta onnasta. Mä en enää muista juuri ollenkaan. Sillä ennen kuin mä tultiin tänne, mä en muista yhtään mitään. Mä en muista miltä toi kylpä näyttää mitään. Vaikka sitten ei oo kuinka kauan, kun mä yks täällä meni. Mä en edes muista, oliko mä kakkosessa vai kolmosessa, vai oliko se vessä nelosessa, kun mä viime kerran oltiin. Ei sitäkään ollut kuin puoli vuotta. No, nyt me ollaan ihan viimeisellä todennäköisessä 4-3-8.
Vau, Saimaan kanava. Vau. Tämmönen se meidän kahto, että varmaan nähnyt tuossa lokakuussa. Kävin täällä viimeksi, niin silloin on varmaan aamiaspaikka on tuolla Verhoimen viiden toisella puolella. Täällä on leit ja muut tuolla uimalla, tai kylpylä, anteeksi, nyt mäkin sanon uimalla. Se on kylpylä, ei uima. Okay. Ja kiitos kun katsoitte. Saraa hei, saa laittaa videoideoita, kuvan kysymyksiä tulevaisuuden kuvana videoihin. Tykätä saa, painaa nappia, tykkäysnappia. Ja subscribe. Nähdään seuraavassa videossa.